Kokeillaan nyt provosoida henkiä sanallisesti ja otetaan myös muutamia äänityksiä. Ja katsotaan, saadaanko henkien ääniä nauhoitettua. Kummituksia ja henkiä voi houkutella paikalle kutsumalla, seremonioilla ja lavastamalla vanhoja tapahtumia. Aloitetaan nyt äänitykset. Onko täällä paikalla nyt joku? Kuulimme vastaukset vasta nauhalta. Voisitko tehdä jotain, että tiedämme sinun olevan täällä? Mitä mieltä olitte, kun 100 vuotta sitten täällä tehtiin arkeologisia kaivauksia? Mitä sanotte, jos käymme hakemassa lapion ja työkaluja ja jatkamme arkeologisia kaivauksia? Nauhalle tuli joku pieni pykälä. Minulla on mukana myös kolikkopussi, joka muistuttaa mahdollisia henkiä veronkeräyksestä, jonka tukikohtana tämä paikka muinoin toimi. Kilistellään vähän kolikoita ja otetaan vielä yksi äänitys sen jälkeen.